Tervetuloa. Nyt ollaan Lohjan Kukkuukalliolla, tai Kukkuumäki oikeastaan. Noi valot tuolla menee niin kuin Hankooseen päin, tienvalot. Sitten tuolla, jos mä vähän zoomaan, on Kirkniemen tehtaat. Lohjanjärvi näkyy ja hieno auringonlasku. Mutta tämä kohde täällä on legendaarinen. Kalkkipetterin omistama Lohjan kalkkitehdas, mikä on jo lopettanut aika päivää sitten, että se on nytten hylätty yksinään sinne. Ja tästä kun kierros jatkuu, tässä on mun assistentti Mia. Hei vaan! Heippa! Ja tässä se kierros nyt sitten loppui. On täällä yksi toinenkin henkilö, tämmönen malli. Tällainen tyttönen, mikä ottaa justiinsa tämmösiä. Itsestään kuvia hienon maiseman äärellä, et moi. Ja tämä kierros nyt loppuu tähän näin, että näkemiin.